Morjesta. Elikkä niin kuin otsikosta näet, hiljaiselo alkaa tällä kanavalla. Tarkoittaa sitä, elikkä mä lähden armeijaan ja en tiedä yhtään kauan mä oon siellä. Oomisen vuoden, oomisen puoli vuotta. Että miten mä ehdin tekemään videoita sitten niin kuin lomilla. Että tää kanava saattaa kuolla epäaktiivisuuteen, elikkä ei tule ehkä videoita aina. No ei nytkään tullut hirveän usein, mutta siis silleen nyt saattaa tulla vielä vähemmän niin kuin, videoita. Saa nähdä, mitä mä sitten jaksan, siis kun pääsen niin kuin lomille, miten mä jaksan tehdä videoita, miten mä jaksan duunata niitä. Saa nähdä. Tosiaan mä haluan kiittää kaikkia, ketkä on nyt jo tilannut mun kanavan. Jos te nyt häviätte, kiitos, että olette messissä. Saas nähdä, mitä tuo armeijan, tai siis mitä armeijan jälkeen tapahtuu. Jatkaako tätä YouTubea vai miten mä teen? Sen saa nähdä, se saa nähdä. Mutta mä toivottavasti itse jaksaisin vielä duunailla näitä videoita. Näitä on kumminkin hauska tehdä. Teen vaan näitä silleen, silloin kun huvittaa, niin mä teen näitä. Elikkä jos joskus vaikka viikonloppu lomilla mä pystyisin vaikka duunailemaan jotain videoita, niin niitä sitten tulee. Toivottavasti niitä tulee sitten. Mutta ei kai siinä. Toivottelen kaikille hyvää uutta vuotta ja näin poispäin. Ne, ketkä menee armeijaan, niin aamuja ja näin poispäin. Toivottavasti kaikilla oli hyvät joulut ja niin. Itse sain tämmösen pöytämikkialustan, en tiedä kuinka se näkyy. Jos mä sen liikutan, niin kyllä se tässä näkyy. Tämmösen niinku filtteriosaston ja sitä niinku mikä vittu mikkitelinenkään. Se on ainoa mitä mä toivoisin, koska en mitään muuta tarvinnut. Mutta se ei liity tähän videoon oikein mitenkään. Nähdään sitten joskus. Se on morjesta, morjesta. Pitkästä.